Jugi, huomisen esikomatsin valmistavat treenit on nyt takana. Millainen treeniviikko joukkueella on alla? Hyvä treeniviikko. Tosin niin kuin kesää odotellessa tässä, että on taas nyt aika kylmä ollut, mutta ei mitään, olla freshinä ja valmiina kaataa SIK. No, miten tämä pitkä pre-season on sujunut omalta osaltasi? Tasaisesti on varmaan se aika hyvä sana kuvailee. Pitkä pre-season tietysti itselle taas ollut totuttelemista siinä. Siitä on hetki aikaa, kun viimeksi kokenut tätä, mutta saanut treenata paljon, pysynyt itse asiassa hyvässä kunnossa, ei ole tullut mitään takapakkeja. Että on kaikki hyvin ja kiva, että on vihdoin ruvetaan pelaa pisteistä. Kyllä. Veikkausliiga alkoi viime viikolla ja pelasit tosi vahva ottelu Honkaa vastaan. Millaista oli pelata Veikkausliigassa pitkän tauon jälkeen? Kyllä se on kivaa pelata. On tässä niin kuin muutama vuosi vierähtänyt sitten viime kerrasta, mutta toki toivotaan, että saataisiin lisää ihmisiä katsoa pelejä, saataisiin lisää fiilistä. Toki oli iso kiitos kannattajille, jotka oli tullut paikalle, ne auttaa meitä hirveästi, mutta toivotaan, että lisää saataisiin ihmisiä messiin ja saataisiin sitä kautta hyvä momentumi luotua tänne Veikkausliigaan. Millä eväällä haetaan huomenna 3 pistettä tuolta Seinäjoelta? Tietysti keskitytään siihen omaa tekemiseen, huomioiden SIK:n vahvuuksia, mutta kyllä meillä on kuitenkin sen verran laadukas ryhmä ja hyviä yksilöitä, että kyllä meidän pitää lähteä voittamaan jokaista peliä ja ehdottomasti ollaan huomenkin ottamassa 3 pistettä, mutta se vaatii hyvää keskittymistä. Keskitytään siihen, että pidetään oma pää puhtaan, missä onnistuttiin Honkaa vastaan, ja silloin meillä on hyvät chanssit ottaa 3 pistettä mukaan. Jes, kiitti Jugi ja tsemppiä huomiseen. Kiitos paljon.